Me olin tuolla puolella. On ovea vastaan tässä aikaa. Joo, me tutkitaan koko rakennus. Onko se kohta tutkittu se kello jo? Alakerta OK. Tulkaa tänne, yläkerta. Kuoltiin. Älä pihalle ei kuole. Mulla on niin elä. Joo, veke. Mitä? Joo, vekellä ruokaa, mutta tappuu. Tää yläkerta pitää pahtia. Tää keskellä se oli tyhjää. Kyllä nyt mennä kutsua ja räjää. Tää yläkerta pitää. Tää on mereäti tauttia, että kuoli vaikuttaa rakennukselle. Onko siitä vanki? Joo. Tuosta näet. Onko nyt Miina ja räjähtänyt siellä? Älä nyt on. Oot sä et potkinut? Joonas, täällä on panttivanki, istuu. Sillä on helvetin liian räjähdys siellä perseen alla piilossa. Mitäköhän sille pitäisi tehdä? Joonas! Nyt on puoliksekin. Joonas! Selvä! Asia kunnossa. No ei sinun passaa nostaa ylös sitä, kun se räjää. Jos se ei toimi, Ei sitä kannata kokeilla. niin sitten sinä... Näyttää sun nopeat karkuun. Ei se ole, ei. No se on joku hieno juttu lähtenyt mekin. En tiedä, jos pitää olla niin. Katsotaan miten se on. No joo, varmaan sun persereijästä kiinni. Tää tuli. Voi hyvin. Mä en tiedä mitään. Niin meillä Allahin leirillä tähän opetettu. Otettiin vaan toi käteen, vedettiin ja sanottiin Allahus näkkaan. Ja sitten kävi juosta. Se voi testata nytkin. Eihän tuu haittaa tuohon. No ei se nyt haitteekaan ole, mutta... Ei se kompata mitään, jos ei se räjähtää. No minä häntä ajattelin, kun perskarvat kärvääntyy. Tiedät sä, miten tää toimii? En mä tiedä. No helvetti, sä oot yhtä tietoa kuin minä. Joku se on vissi ase. Kato, se on sinun housuissa kiinni. Perkele, ei se ota kuin housut pois. Jama kahtua. Ei perkele, sun... Hei! Ei ole mitään millä leikata. Kuollut. Tarvitsee joku leikkaa noin irti, mutta ei saa irti. Räjähtämättä liikkuu. Se on otettava kaveri sit. Se on mitään kautta yllä. No mä käyn makaamaan, mutta mä oon realistista. Tämä on realistista. Tähän kekuun. Koko punaiselle on satua. Tiedoksi tänne kyllä torni tarvisi jonkun leikkausvälineen täältä. Ei tarvi. Jos se nostaa sinne, kun se lähtee. Niin, Jappu äsken leikkuväline, jolla saada tää panttivanki irti tästä tuolista silleen, että se ei räjää pellolla. Kuitti.
Eikä kuule. Ei, tuokaa helvetissä joku veitsi tai joku, miltä saa kytkettyä irti tästä tuolista. Muuten ukko räjähtää samoin, ettei kun se nostaa persettä. Sanokaa, jos ette ole vielä poistanut sitä. Ei olla poistettu, kun ei saada irti ilman räjähystä, jos ei ole mitään veistä tai jotain. Vortex juoksee. Vittu hyvä. Mä ajattelin, että kannattaa tänne. Vähän toimintaa siihen. Ei mitään, sillä lailla siinä rauhassa. Mä vähän siikailen mestaa täältä, ettei kukaan ampuisi tuu tänne. Se olisi ikävä sen. Se olisi ikävä semmoinen. Pelkän koseen johdot nyt takaa silleen taas mennessä. No, miten on kylän mennyt, pormestari? Eiku mikä paroni? Paroni, se ottaa käyvää, se ottaa käyvää. Useet on räjähdellyt. Et ole muuten paikanvaihtoa ajatellut tässä, kun kuitenkin isossa virassa, kun varmaan muistakin kylistä luikossa. Tää on hauska. Ari Vortexi tulee ylös sieltä. Viritellä kaiken näköistä. Jesse, jää suojaamaan johonkin tähän pihaan. Sekoilit koko ajan. Kokonaan niin hätää voidaan varaa. Ari, katohan, tässä on keissi. Tulee se, kun vettä poikki, kyllä se lähtee. Älä nyt siihen sen se pinne. Kato tuolla perseellä tommonen tunder, mikä paukattaa. Se on kiinni, se on kiinni hänen housuissaan. Joo. Ja sit kun ukko nousee, niin paukattaa rikki. Niin, me tarvitaan se sinun veitsi, jolla otetaan se noin perseessä oleva. Joo. Mä varmaankin ensiksi irti. Ja nyt ihan turvallisuussyistä, että silloin kun se räjähtää, niin se menee alakertaan. Jätään tämän pioneerityön sivulle. Joo. Annetaan lavittaa pois. Tuupa kiinni, me keskityn. Tässä on ansalankaa nimittäin myös tässä oleva. Kyllä olen tukis. Tule sisään, Peke. Mä menen sen takia alakertaan, että se räjähtää ja meillä aika puolella. Kääntänyt sitä etukkaa, kun me sitä on toinen. Räjähtääkö toi 2 kertaa toi? Ei. Se oli Vortexin puolella. Onks toisen puolella? On. Sinne on vitus. Oot sä Sansolen kai nähnyt? Meillä on varo. Nopeasti katsottuna se ansalanka meni se housun lenkkiin sinne persepuolelle. Onks tää vanha? En nyt valmista vitu ansalan, että antakaa nyt Tuo pommi pure. Antakaa nyt vittu minun keskittyä, että me puukutaan jonkun teistä. No niin, nyt ammuttiin kovilla. Joo, nähty sitä puretta. Pormestarikin kannattaa juosta karkuun jo. Tää tuntuu epämiellyttävää, että kun yksi meistä on työkalu, kun se siimu poikki. On tekee pommi miu. Onko ihmisvoimia? Kävelemään niin. Älä nouse vielä. Uhrit on jo tullut Peuri tulee ylös! En tiedä, onko Sansa siinä. Siinä on ansalanta kiinni, mutta se ansalankaa poikki. Ansalankaa hyvä kiinni, mutta kirittämättä niin. Valmistat tilanne, että päästään meikään. Tää on vaan perseen alla, se ei ole mitenkään kiinni. Sori mihin pelille koetaan. Se ei ole mitenkään kiinni, nouse vaan. Janourinen, Tilanne on ok. suojaa rinteeseen päin. Joo, myös tos vähän tähystillään toki. Mikä tästä tulee? Mitä sulle pitää tehdä? Ampua. Se on siinä. No nyt vissiin vapaa. Kiitos. Oota. Etukka tai rahat. Kontio, Neuranen. Tuossa on miina. Jos on sun vissiin valkkaan. Mitä? Se oli se pois. Vanani antaa teille palkkeen mun kalastus. Kontio, Neuranen. Pitäis olla pois. Kiitos. Miina on pois täältä, mutta mitä sit taas läpi. Vanki vapautettu. Suikuleen ehkä vitun viinaa.
Nekin räjähti, ne tapahtuu. Mies ei koske sitä.